Hei kaikki! Tässä on taas pieni video. Mä oon ollut aika pitkällä tauolla. Ja Niin, mä oon ollut pitkällä tauolla. Kun mä olisin joskus marraskuussa olisiko ollut. Pyydän anteeksi. Ja mun ääni on vähän erilainen. Ja mä oon vähän hiljaisempi. Nyt koska mä oon kotona ja tuolla keittiössä on tyyppejä. Niin että toivon, ettei ne ihmettele, että mitä mä täällä teen. Mutta nyt siis tää on siis pieni ilmoitusvideo. Että eli mä vaihan mun profiilikuva, jos te ootte nähnyt. Ainakin Google Plusassa, en oo varma, että näkyykö se nyt YouTubessa. Mutta ja sitten ja nyt mulla on toinen asia. Niin, että mä mietin, että niin tulisiko mun kanava Bad-Batchista tämä vai sitten tämä. Mä mietin vaan sitä, mutta te saatte aikaa päättää. Ja muutenkin mä haluan kiittää kaikista 8 tilaajasta. Se on oikeasti, se on teille varmaan pieni määrä. Minne sä menet? Meen vaan. Okei. Niin, se saattaa olla teille pieni määrä, mutta en mä varmaan ikinä tuu kehittykään tästä minnekään, koska mun videoiden laatu on jotain niin kakkaa, että ei hirveä. Ei hitto. Sori. Niin. No, nyt mä oon vaan sitä, että siis mitä te ehdottakaa mulle jotain, mitä te haluaisitte nähdä jotain uutta sarjaa, ehdotelkaa. Ja jos ootte uusia tällä kanavalla, niin mun eka video varmaan täällä tuolla. Mene vaan tuonne alas, klikkaa mun kanavasta ja sitten eka video on mun eka video. Sen nimi on mun eka video. Mutta jos oot uusikaan tällä kanavalla, niin sä voit katsoa kaikki läpi mun kaikki sarjojen viidakon läpi siitä suoraan. Mutta jos sä et halua, niin ainakin katso se. Jos tää kanava vaikuttaa mielenkiintoiselta, niin alas vaan ja voit vaikka tilata. Se ei ainakaan aiheuttaisi haittaa. Ei se kommentoiminen enkä aiheuta mitään haittaa, mutta sorry. Sattui ihan tuolla kameran takana mulla sattui. Niin, nyt, eli mun videot on tosi huonoja, mutta mä oon ajatellut, että mä yritän saada rahaa kameraan, en enää kuvaa muun puhelimella siis. Eli siis mä yritän saada rahaa videokameraan tai jonkin halpaan kameraan, että sit mä saisin parempia videoita kaikista näistä. Tai sitten mä mietin, että uusi puhelinkin olisi ihan hyvä, koska tää on mun puhelin oma sana, mutta se on iPhone, joten se maksaa aika paljon, joten en tiedä. Mutta ainakin mun seuraava puhelin saattaa olla joku toinen. Mutta joo. Eli ehdotelkaa mulle kaikkia tuonne. Ja voittekin lähettää palautettakin. Ja ei sekään haittaisi, että ehdottaisit mulle kameroita jotain hyviä. Tai ihan halpoja kameroitakin olisi kiva. Niin ja sitten myös voitte päättää, että kummasta te haluatte tämän kanavan minään, eli niinku minä täällä kameran takana, niin tämä. Vai tämä. Eli teidän mielipide ja siitä. Eli teidän mielipide ja että mä mietin vaan, että siis mutta siis mä vaan mietin, että mitä te haluaisitte ja
Tämä video taisi olla tästä tuli taas aika pitkä. Mutta joo, eli siis ehdotelkaa kaikkia, mitä mä oon ehdottanut tässä videossa. Ja voitte ehdottaa mulle. Ja muistakaa, että mulla on myös pelikanava. Ja mä en jaksa linkata sitä. Sori, mutta että haette vaan Natalia Rumppainen. Niin kyllä sieltä pitäisi löytyä mun kanava. Eli joo. Nyt tää taisi olla tässä. Ja mä mietin myös, että siis saatte tehdä ihan omaa mielipiteet, kumpi tulee mun ego, siis niinku icon, niin tämä vai tämä. Eli nyt ois hei hei!